Virralta taas morjes. Keikautin siinä nyt sitten koneen, tämän Polarin moottori oikein päin ja ajattelin, että jos se nyt sisälle rassaisi ja taas ruveta sitä sitten kasaan kampiakselia siinä. Poltti polttuu ja tuosta oli poltti poikki. Aika hyvä. Lopputulos tuli kumminkin, vaikka itse sanoo. Ja nyt täytyy saada se vielä sisälle, niin tuo aksilo on vähän kaponen, mutta täytyy jollain putkien päällä se sitten viedä. Niitä se lähtee etenemään. Jalkaraudat vielä vitsataan loppuun tuolta noin, kun saa niitä vähän huonosti vielä ylämäkeen, niin sitten saa sitä vaikka maalaissa vielä komiaksi ennen kuin alkaa kasvaa.